Pään, pään, pään! Tervetuloa Rock Your Day Johneen. Nimeni on Janne Immonen, olen yrittäjä, kirjailija, motivaattori, kiinteistökehittäjä. Onko sinulla ikinä ollut semmoista oloa, että kaikki kaatuu päälle, mikä ei suju, syytä tilanteesta kaikkea muuta, etkä saa mitään aikaa? Tuttu tunne niin minullakin. Ja näihin tilanteisiin on monia syitä. Sulla voi olla, että sulla on liikaa töitä, etkä sä tiedä, miten sä tekisit niitä, ja sä jäät pyörimään vaan siihen yhteen paikkaan, pyörittelet sähköpostia, pyörittelet lanskua, tai jotain ihan jonninjoutavia tehtäviä, että et mene siihen asiaan ja ala tehdä niitä oikeasti niitä töitä. Voit myös syyttää kaikkia siitä, että muuta ei ole tehnyt niitä töitä sä, tai syytät kaikkia muuta, että sulla ei ole rahaa, tai missä tilanteessa sä ikinä oletkaan. Mitä silloin oikeasti pitäisi tehdä? Ihan ensimmäisenä sinun pitäisi ymmärtää, ottaa siitä tilanteesta se vastuu ja ymmärtää, että sä oot itse ajanut itse siihen tilanteeseen. Varmasti on myös muut auttanut siinä, mutta sä et ole ottanut sitä täyttä vastuuta. Eli ota nyt se vastuu ja lopeta muiden syyttäminen asiasta ja ala tehdä asioita sillä tavalla, että sä saat tehtyä ne asiat loppuun ja ettei sinun tarvitse syyttää muita. Ja mä tiedän, alkuun se voi olla ihan tosi vaikeeta, mutta sinun pitää oikeasti työstää sitä omaa mieltä ja omaa asennetta. Ja kun tulee jotain pieniä vastoinkäymisiä, tää on ihan tosi kova juttu, sun pitää ymmärtää, että mieli on semmonen, että sun pitää ottaa ohjat käsiin, sinun pitää pakottaa se siihen suuntaan, minne sä haluat mennä. Ja kun tulee semmoinen vastoinkäyminen, niin älä ota sitä ihteessä, vaan anna sen mennä niin sanotusti sinun läpite. Ja kun se hujahtaa sinun ohite, sä voit sen jälkeen tehdä asioita, tehdä päätöksiä. Ja mikä tärkeintä, mennä eteenpäin. Ja tää kaikki lähtee pelkästään sinusta itsestään. Eikä se ole sitä, että mitä maailmassa tapahtuu ympärillä. Sun pitää vaan alkaa rakentaa sitä tilanteen suuntaa siihen malliin, että sä voit oikeesti painaa päälle, mennä eteenpäin joka ikinen aika, joka ikinen hetki. Ja kaikkein tärkeintä ehkä on, että älä kuuntele niitä vasemmiston lässytyksiä, mitä ne kertoo, että annetaan köyhille ja annetaan sulle vähän rahaa, annetaan sulle joku vappusatane, mutta muista, sä et saa tehdä yhtään töitä sen jälkeen, tai jos teet, niin heti annetaan penaltia. Koska ne ei halua, että sä otat elämästä vastuun, koska ne haluaa, että sä äänestät niitä. Sen takia se on oikeasti tärkeetä, että sä otat sen vastuun, että jos joku satanenkin, mitä ne lupaa, se on oikeasti aika helppo tehdä, jos sä mietit kaikkia mahdollisuuksia, mitä sulla on elämässä ja ympärillä. Mutta se edellyttää sitä, että otetaan se vastuu ja tietenkin aletaan tehdä asioita ja mietitään, että mitä sitä voisi tehdä. Älä siis ikinä jää siihen paikalleen olemaan ja tyydyttäytymään siihen tilanteeseen, ettei voi tehdä mitään. Aina pystytään jotain tekemään. Ja vielä kerran haluan sanoa, että se fokus on ihan mielettömän tärkeä elämässä ja se, että sä rupeat ymmärtämään, että se olet oikeasti sinä, eikä kukaan muu, kuka luo ne olosuhteet. Ja sen takia kirjoita tänään ihan ekana itsellesi 10 asiaa, mitä sä haluat elämältä. Ja sen jälkeen ala tehdä suunnitelmaa. Ja jos se on, että sä haluat vaikka sen uuden työpaikan, niin kirjaa se suunnitelma, se kaikki paikat, mihin sä haluat töihin, ja sen jälkeen soitat niille. Ja sä et soita vaan yhtä kertaa. Aikanaan, kun mä halusin työpaikan, mä soitin ainakin 15 tai 20 kertaa sinne, ennen kuin mä saan sen työpaikan. Ja myöhemmin ne sanoikin, että sen takia sain sen työpaikan, koska näytin, että mä oikeasti haluan tulla sinne, ja mä soitin niille suurin piirtein 2 viikon välein, ja sieltä se työpaikka löytyi. Joten vaikka vasemmistot ja muut sanoo, että on ilkeetä, jos sun pitää ottaa työnantajien yhteyttä ja sun pitää hakea töitä. Jos sä oikeasti haluat töitä, niin sä otat yhteyttä sinne. Tai ihan mitä tahansa haluat elämältä, niin sä otat yhteyttä, sä otat sen puhelimen käteen ja soitat sinne ja sanot, että mitä sä haluat, mitä sulla on mielessä. Ja elä jää oottamaan, että muut antaa sulle kaikki, koska se on oikeasti sinun tehtävä. Muista aina
että tämä päivä ja tämä hetki on parempi olla tässä, tässä olotilassa, tässä hetkessä, ja että sulla ei ole liikaa hälinää siellä päänupissa. Ja se lähtee siitä, koska sä tiedät mitä sä haluat, sulla on se suunnitelma ja sä rupeat toteuttaa sitä suunnitelmaa. Ja ei se ole aina helppoa, ei se ole mullekaan aina helppoa. Ja siinä saat tämmönä aika. Mutta kun sä harjoittelet, se rupeaa nopeutumaan ja asiat alkaa oikeasti tapahtumaan. Muista aina, tämä on sinun hetkesi, nyt on sinun aikasi olla, elää mieletöntä, rock your day elämää. Muista aina, rock every day, pam pam pam, yeah.